Mä haluaisin vähän puhua siitä, että miten sä voit aloittaa sun meikkitäytelijä uran. Jos sä oot sellainen tyyppi, joka on aina meikannut kaikkea sun kavereita, sä meikkaat itse tosi mielellä, sä rakastat hiplaa, meikkejä, fiilistellä, katsoa kaikkea YouTube-tutoriaaleja meikeistä, niin miten sä oikeasti voisit alkaa tekeen meikkejä? Sille joko vaikka niin sivubisneksenä tai tehdä siitä vaikka ihan uran. Mun oma tausta on sellainen, että mä olin tosiaan joskus teini-aikoina aina se, no varmaan joskus ala-aikoina jo, se joka meikkasi kaikki kaverit. Ja ne oli aina tosi kiinnostavia asioita mulle. Ja sitten kun YouTube tuli, niin mä olin silloin joku semmonen niin teini-ikäinen ehkä about. Ja silloin siellä oli meikkitaiteilijat, jotka opasti meikkaamiseen. Siellä oli esimerkiksi semmonen kuin, no tämä oli ehkä joskus 2010, Petri Lude. Petri Lude. Uh, ja kaikkea tällaisia niin kuin legendaarisia, sellaisia, jotka oli ollut, Petri oli ollut niin Mäkin uh, kassalla myyjänä vuosikaudet, ja sitten se oli drag queen, ja se näytti kaikkea meikkimiä. Mä olin oh my god, vähän siisti, Et periaatteessa mä olin lukenut kirjoissa tosi paljon meikkaamisesta ja kaikkea, mutta silloin kun YouTube tuli, niin sit mä olin silleen, wow, täältä näkee ihan niin real life kaikkea vinkkejä, että miten laittaa asioita. Ja silloin ne oli tosiaan niin meikkaajia, jotka siellä tavallaan opasti sua. Että nykypäivänä on enemmän kaikkea influenssereita, jotka ei välttämättä tehnyt itse ikinä meikkaajana töitä. Toki siellä on niitä myös makeup jotka niin näyttää niiden tekniikoita. Mutta se on tosi eri peli, missä pelataan, että jos sä oot somemeikkaaja, eli sä teet rahaa sosiaalisella medialla ja sä teet yleensä omaa naamaasi, kuin sitten se, että sä käyt itse tekemässä asiakkaita. Ja Mulla ei ole todellakaan kokemusta somepuolen niin kuin Mä en ole ikinä tykännyt meikata omaa naamani erityisesti, vaan mua on aina inspiroinut se, että miten mä saan toista ihmisestä, niin kuin, miten mä saan toiselle ihmisen sen tuntia, että tulee olla kauniiksi. varsinkin just hää on jotenkin sellainen, että niin se saa tehdä semmoista klassista ja tyylikästä. Ja, että siinä on haasteena se, että miten sä voit niin kuin, saada tosi kestävän meikin. Ja se on jotenkin aina inspiroinut mua paljon enemmän. Ja silloin tein tosiaan mä meikkasin tosi paljon kavereita. Ja se oli mun niin harrastus, että mä pyysin mun kavereita malliksi. Mä meikkasin sinne laitoin hiukset ja otin niistä kuvia. Kaikkien mun kavereiden Facebook-profiilikuvat oli aina vaan mun ottamia, koska se oli mun harrastus. Ja tota, sitten mulla oli semmonen blogi, jonka nimi oli Fake Up Artist. <laughs> ja sinne mä laitoin aina kaikki ne kuvat, uh, mitä mä olin ottanut mun kavereista. Se oli mun harrastus. Ei mulla ollut, ei mulla ollut semmoista make-blogia, mitä muilla oli silleen, että Here's a review about this makeup product. Mulla oli vaan here's some photos, enjoy. Niin, niin tota, mutta silloin mulla alkoi jo kehittyä tavallaan se, että, että, että kuvaamissakin se, että mitkä ne on ne parhaat kuvakulmat ja mikä näyttää hyvältä niin kameran, niin kamerassa kaikki nämä tota, meikit. Ja, ja se oli ehkä sellainen, niin kuin, että mä tajusin, että hei, mähän on ihan hyvä tässä. Että mä osaan meikata tosi erilaisia kasvoja, koska mä aloin niin kuin jo nuorasta alkaen niin harjoitteleen sitä, että tosi erilaisille kasvoille tehdä meikkejä ja eri tyypeille. Se oli ehkä joskus 2000 11 2010 sanoisinko, kun mä tajusin, että hetkonen, että tästähän voi saada jopa ehkä rahaa. Yksi mun tota, hyvä ystävä, se oli silloin kampaajakoulussa ja tota, se oli menossa johonkin hiuskeikalle. Ja sitten se oli silleen, että hei Vilja, sä oot tehnyt niitä meikkejä, että, että, voit sä tulla tekemään niin kun, häämeikin yhdelle morsiamelle. Sitten mä olin ihan, Hö? mitä? Ai, ai, mulla niinku siitä, mä meikkiä jollekin sellaista, mitä mä tykkään tehdä jo lähtökohtaisesti, mikä on mun harrastus ja mulla on ihan hirveesti meikkiä. Ja... Mä olin tehnyt siinä kohtaa ehkä parille mun äitin kaverille tai jotain meikin maksusta, että mä olin siinä kohtaa alkanut miettiä just niitä, että millaisia siveltimiä mulla pitää olla ja minkälaisia tuotteita ja, onko nämä nyt hygienisesti käytettyjä ja mitä, mitä mä tarvitsen tähän lisää näin. Siis mun pakki oli siis silloin ihan todella surkea. Siis ihan niinku, uh, Siis huhu, ne oli kaikki just jotain niinku halpista kampetta. Mutta öö, ei mulle kukaan valittanut siitä. Mä, mä olin niinku silloin mielestäni ihan hyvä siinä. Ja kyllä, aina, siis kaikki aina oli niinku kehu, että hei, että tää on niinku hyvän näköinen. Toki siitä ollaan päästy aika pitkälle eteenpäin, mutta se oli ehkä semmoinen, kun mä sain aina hyvää palautetta, niin sitten se niinku kept me going. Että Et mä olin silleen, joo joo, kyllä tästä hyvä tulee. Ja sitten mä päädyin tekemään tosiaan sen hämeikin ja sitten me alettiin tekemään sen mun kanssa jonkin verran keikkaa yhdessä, että, että, hän teki kampaukset ja mä tein meikit. Ja se lähti vähän niin kuin siitä puoli vähengossa sitten liikenteeseen. Siinä meni muutama vuosi ennen kuin mä aloin sanoa itteni, että mä oon meikkaaja. Koska edelleen se fake artist -tota, blogi oli vaan semmoinen ajatus mun päässä, että okei, okay, että mä oon fake artist, eikä mikään make artist. Että en mä nyt oo, kun en mä oo mitään kouluja käynyt, että mä nyt, pff, haloo ei musta nyt ole mitään meikkaajaa. Eikä se todellakaan ollut mikään mun niinku suunnitelma, että musta tulee meikkaa. Mä olen vaan se, tämä on jotain, mistä mä tykkään ja mitä mä voin tehdä ja mä saan tästä vähän rahaa ja kiva juttu. Mutta sitten mä lähdin opiskelemaan yrittäjyyttä 2012. Ja tota, ö, ensimmäinen asia, mitä Jyväskylän tiimiakatemialla tehtiin, niin oli perusti osuuskunnat. Eli laitettiin yritys pystyyn. Ja sitten alettiin puhua, että no, että mitäs yritystoimintaa ruvuttais tekee siellä kyseisessä koulussa. Ja tota, sitten mä tutustuin siellä mun entiseen yhtiökumppaniin Iida Elinaan, joka oli käynyt kosmetologikouluja ja oli myös kiinnostunut meikeistä. Ja sitten me alettiin miettiä, että no hei, pitäisikö meidän tehdä jotain meikkijuttuja. niinku. sitten me tavattiin yksi valokuvaaja ja me lähdettiin Iidan kanssa sitten tekemään sille meikkikeikkaa, ennen se tarvi malleille meikkejä, niin me käytiin tekee. Ja pikkuhiljaa se lähti jotenkin sitten eteneen siitä. Ja sitten mä tein enemmän sitten niinku Jyväskylän seudulla sitten häämeikkejä. Mä olin muuttunut sinne niin, niin, tota, sitten se sana lähti jotenkin kiiriin. Ja edelleen mä olin vaan sitä mieltä, että no mä nyt teen näitä tässä vähän niin kuin ohessa. Että vähän tässä nyt niin kuin teen. Mutta sitten se oli ehkä 2014, kun mä aloin oikeasti miettiä sitä, että hei, että tämä on semmoinen, mitä mä teen jo aika paljon. Mitä mä oon tehnyt siinä kohtaa jo niin kuin muutaman vuoden ajan. Että pitäisikö mun tehdä tästä nyt itsestäni brändi, tai tästä tämän aiheen ympärille, että rakentaa brändiä itselleni, koska se oli aikaisemmin ollut vaan semmoista puskaradion ympärillä pyörimistä, niin sitten mä lähdin rakentamaan sitten brändiä. Mä olin se, että hei, että mä, oon, niin mä juhlameikkejä, että mä oon siihen erikoistunut meikkitaiteilija. Mä olin muutaman vuoden sitten siinä pitänyt itseni ja jo meikkitaiteilijana, mutta mulla ei tosiaan ollut mitään virallista NS-koulutusta, aiheen. Mä olin alkanut jo vähän niin kuin kouluttaa muitakin siinä. Et mä olin itse vaan tosi paljon kerännyt sitä tietoa kaikkialta, mistä niin kuin netistä ja kirjoista ja kaikkialta. Ja sitten kun vaan niin kuin mä tein niin paljon meikkejä, että siinä tavallaan harjaantui ne kaikki tekniikat ja, ja miten, miten tämä niin rakentuu, tämä meikki ja minkälaisille ihostyypille sopii mikäkin asia. Ja sitten mä vasta lähdin miettimään, että, että, että pitäisikö mun käydä jotain kursseja, koulutuksia. Mä olin aina halunnut, mutta sitten oli silleen, että et, et, no, Suomesta mä en oikein löytänyt mitään sellaista, mikä mä olisi kiinnostanut erityisesti. Että mua ei kiinnostanut mikään sellainen pitkä kun mä olin tehnyt kuitenkin niin pitkään jo tavallaan töitä meikkaajana. Mutta jotain kurssia ja jotain, mikä niin inspiroisi. Ja sitten mä sattumalta löysin semmoisen meikkaajan kuin Kristina Kasperas Lontoosta. Ja sitten mä lähdin hänen oppiinsa ja mä olin siellä semmoisella viikon intensiivikurssilla, niin kuin one on one. Ja tota, sen jälkeen mä tajusin, että mä olen tehnyt kaikki asioita tosi oikein. Että, et koska mulla oli aina ollut vähän sellainen epävarmuus siihen itteeni, että no okei, okay, mä kutsun itseni meikkitaiteilijaksi, mutta osaanko mä nyt oikeasti? Ja onko tämä kuin, en mä oikein tiedä. Niin sitten siinä kohtaa ehkä oli semmoinen fiilis, että okei, okay, kyllä mä niin kuin on tehnyt kaikki tosi hyvin ja, ja sieltä sai vielä lisää oppia ja sieltä sai, mä sain vielä lisää opetusta niin valokuvaamiseen ja sitten mä lähdin sitä kautta rakentamaan itselleni myös sitä brändiä, että kun mä osasin ottaa nyt tosi hyvät kuvat niistä asiakkaista, niistä ihmisistä oli silleen, aah joo, toi tekee hyvän näköistä jälkeen. Ja kun mä palasin sieltä Kristian Jasperin kurssilla kotiin, niin mä olin ihan silleen, että jes, että mä haluan alkaa myös kouluttaa tuollaisia one-on-one-koulutuksia. Koska se oli mulle niin sellainen, että sitä mä olin niin, niin kaivannut, ja jotenkin sitä ehkä varmuutta siihen omaan tekemiseen. Ja, ja kun oli aina vähän se, että no onks mennyt tarpeeksi kun ei mulla ole mitään tutkintoja ja näin. Mutta sitten kun mä tajusin siellä, että hei, että sillä ei ole mitään väliä, miten sä oot oppinut ne asiat. Että kunhan sä vaan osaat ne jutut. Niin sitten mulla lähti vissiin vähän itsevarmuus nousuun, ja sitten tota, mä kävin silloin vielä samana syksynä sitten tuolla Jenkeissä semmoisen kolmen viikon Ad Advanced Beauty Theory-kurssin tuolla Cinema Makeup Schoolissa, siellä Hollywoodissa. Niin tota, se oli myös semmoinen, mistä oppisit tosi paljon kaikkea teoriatietoa, miten meikit rakentuu ja mikä niissä on niin tärkeää kaikkea tällaista. Ja sitten mä sain samana tota, kesänä sitten myös kirjasopimuksen. Että mä kirjoin tämmöisen meikkaajan käsikirjan. Tässä on mun kollegani Anni on the cover. Ja meidän TikTokista löytyy muuten video siitä, että miten Anni päätti tähän kanteen. Mä kokosin tähän kirjaan kaikki mun sellaiset opit, mitä mä olin meikkaajana siihen mennessä oppinut. Ja käytännön kautta ja mitä olin kursseilta oppinut ja näin. Uh, musta tuntuu, että siihen aikaan ei ihan hirveästi ollut pinnalla sellainen luonnollinen, uh, korostetaan parhaita piirteitä tyyppinen meikkaaminen, vaan se oli ehkä enemmän sellaista niin Instagram eyebrows ja super, kaikki teinit laitettu super contour and super lips and like eyebrows and ugh. Niin, ja mä jotenkin aina vähän silleen, että ei toi sovi niin kovin monelle ainakaan että mä halusin tuoda sitä omaa stailia esille, niin sit tää meikkikirja ehkä tavallaan avasi mulle semmoisen platformin siihen, että mä voin näyttää, että miten tehdään semmoinen luonnollisen kauneuden niin kuin meikki. Mut pointtina tässä kaikessa on se, että ei ole mitään tiettyä pistettä, milloin sä voit alkaa kutsuun itseäsi meikkitaiteilijaksi. Öö, ei ole mitään tiettyä hetkeä, milloin sä voit alkaa laskuttaa sun meikeistä, vaan se on kaikki semmoinen, niin miten sä itse tavallaan rakennat sen sun oman polun. Eli sulla ei tarvi olla mitään tiettyä tutkintoa. Kukaan ei ole ikinä kysynyt multa, että hei, what's your credentials? Tai niinku, et, mitä, onko tullut tutkintoa tutkinto, että voisimme tulla sen meikkiin. Kun ne on nähnyt vaan ne mun ottamat kuvat mun tekemistä meikeistä, ne on sillä, joo. Ja sitten ne on kuullut ehkä Puskaradion kautta, että mä oon niinku, hyvä. Niin sitten ne tulee. Että sulla ei tarvitse olla mitään tutkintoa. Sulla voi olla tutkintoa, mutta ei sekä kerro sitä, että osaat sä oikeasti. Mutta mikä on tavallaan isoin juttu, mitä sä voit tehdä siihen, että susta tulee hyvä meikkaaja? on se, että sä alat vaan ottaa kavereita malliksi tai, tai etit jostain niinku niin vaikka somesta malleja itsellesi ja silleen, hei mä haluaisin tällaista, että voitko tulla mulle malliksi, otetaan kuvia sitten lopuksi. Ja sä alat vaan harjoittelee meikkejä kaikille, ketkä suostuu sun meikattavaksi. Ja sä voit treenata vaikka, vaikka sulla ei olisi itsellä vielä yhtään mitään niinku mutta sä voit treenata vaikka sun siskolle tai sun kaverille silleen, että ne, ne, ottaa niiden omat meikit niinku mukaan ja sitten sä niin teet niillä niille jotain. Whatever. Sulle, sulla ei tarvi aloittaa silleen, että I have to buy all the stuff, vaan sä voit alkaa vaan tekeen. Ja sitten kun sä oot tehnyt jo jonkin aikaa ja sä alat tottuun siihen tekemiseen, niin sitten tavallaan maybe that's the spot, että kun sä voit alkaa niin kuin, että hei, että mä otan 20 tästä ja sitten mä otan 50, no sitten 65 ja sitten se, whatever, you know?